Mutta kävi näin. Reklamaatio universumissa elämästäni vastaavalle taholle. Elämässä harvoin käy niin kuin suunnittelee. Kuolemakin, kuolemakaan tai kuolema nyt ainakaan. Lasia valmistetaan jäähdyttämällä nopeasti sulaa massaa. Tällöin atomit eivät ehdi järjestyä, joten kiteitä ei ehdi syntyä. Sama homma elämässä. Se menee nopeasti. Ei ehdi hommat kiteytyä. Suurin osa jää kesken. Jokainen elämä on yhtä pitkä. Kestää syntymästä kuolemaan.